Imatralla ollaan. Keli on aika harmaa, mutta onneksi mieli on kirkas. Nyt lähdetään katsomaan meille vuokrapyörät alle. Pillareita oltiin vailla. Pillareita, joo. Mitäs tyyppistä ajoa teillä? No tota, jotain polkuja pitäisi käydä vähän tutustua tuolla. Suosittelen on meidän sähkömaastopyörä. Siinä on vähän hankikantoa ja niissä on naastat, niin on pitoa tuossa, että pärjää tuohon talvipolulla. Joo, se kuulostaa kyllä hyvältä. Joo. Jussi ja me ollaan täällä Vuoksella, saunalautta Imatralla ja ollaan menossa tuonne Vuokseen kellumaan kuivapuvuissa. Vitsi, miten siistiä. Poho! Tää oli oikeesti tosi makeeta. Ihan super mahtavaa. Kieltämättä vähän unettavaa. Tosi hyvä. Terve. On kyllä tosi jees. Milloin on viimeksi ollut pelastautumispuku päällä autossa? Kelluttiin tuolla virrassa, oli aivan mahtavaa, super rentouttavaa. Ja miten se oli, että yksi tunti, NASAn mukaan yksi tunti kellumista vastaa 6 tuntia syvää unta. Kiitoksia, oli aivan mahtavaa. Kiitos. Kiitos tästä. Makea kokemus. Hyvät viikonloppuja. Samoin, moikka. No morjesta, on nimi on Kainulaisen Toni ja ollaan nyt Vuoksen kalastuspuistossa ravintola Vanha Virveli. Meillä tässä kansallismaisema Vuoksi virtaa viedessä. Toimiiko? Toimii. Onko savulaa? Todella hyvää. Tuoksuu tosi hyvää. Tämä on ollut. Aivan super hyvää. Niin, sä tykkäät. Mut ensin syö leipä. Sit vasta tuota herkut. Ei todellista mitään hyvää. Täällä on tämmönen aika mielenkiintoinen paikka kuin Sound Dome. Eli tämmönen vähän niin kuin iso iglu ja täällä on jäästä tehtyjä soittimia. Täällä on konsertteja, useampia konsertteja jo nyt tämänkin talven aikana. Ja jäästä tehdyillä soittimilla. Käsittämättömän hienoa. Hohoja! Takana oikein mukava ja tapahtumarikas päivä. Tultiin just kämpille,
Meidän asumus on täällä tämmöisessä resortissa kuin Saimaa Life and Light. Tää on tosi mukava, tämmönen hyvin kodinomainen. Tää on oikeastaan niin kuin mikä tahansa kaksio, ja parasta mikä tässä on, niin täällä on sauna, joka pistää justiinsa päälle. Mä aletaan nauttia nyt illasta, ja huomenna lähdetään katsoa, minkälaisia talvipyöräilyn mahdollisuuksia täältä löytyy niin kuin polkujen merkeissä. Palaillaan huomenna. Hyvää aamukahvia. Päivä 2 Imatralla, ja nyt lähdetään katsomaan, missä kunnossa on polut. Täällä on satanut yöllä, eilen on satanut, tosi märkää. Mua pikkusen jännittää, onko se tosi pehmeitä, että pääseekö se ajamaan vai ei, mutta sehän selvii vaan ainoastaan sillä, että mennään katsomaan. Missä on vaihtanut? Pehmeältä vaikuttaa polku, mutta katsotaan. Joo, ei tule mitään. Joo. Joo. Jos saisi vähän vauhtia, niin... Vitosen nyt sieltä. Tätä tulin katsomaan. Joo, okei, okay, joo. Ihan kivahan toikin on. Tässä kohti. Joo. Niin. On tää tosi hankala. Voitko mennä el? Sit jarru voi vähän sitoo. Enduro hommii. Eiköhän tää tässä. Ei tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Ainakin nämä polut on niinku täysin ajamattomassa kunnossa. Joo, ei ole mahdollista. Eikä vihti rikkoa niitä. Niin, siis voihan tuonne mennä könymään vaikka tunniksi tai jotain, mutta me tehdään hallannulle polulle ihan valtavasti. Mm. Niinku rikotaan ne täysin. Nyt siinä on kelkalla kuitenkin ajettu, joka sitten kun tulisi pakkasta jäätyy. Jep, jep. Nyt on satanut vettä yöllä ja täällä on lämpöasteita. Niin... Niitä en tiedä miten kauan on satanut vettä. Joo, mutta joka tapauksessa täällä on todella märkää niin kuin näkyy. Mm. Niin, mutta se on nuo polut huokosta. On varmasti tosi siistit. No ne on varmasti ihan supermakeita, sillä se mua harmittaa, että me ei päästä kokeilemaan. Joo. Mutta ei sille mahda mitään. Ei me säälle voida mitään. Ei me sille voida mitään. Mm. No, eteenpäin, lähdetään katsomaan muut hommia. Menee helpommin. Ihan kun olisi liukasta. Vähän periaatteessa tuntuu siltä. Nyt tuoksuu jo munkki. Nyt lähdetään muuten maistelemaan. Ota kahvi ja munkki. Eikö ota munkinkin? Joo, munkin ja sitten kaakao, jossa saa olla kirnuvaahtoa. Joo, kyllä. 9,50. Noin. Kiitos paljon. Nyt on testattu Hostel Ukolinnan munkit. Kyllä ne kannatti käydä testaamassa. Erittäin hyviä. Se on kello sen verran, että me lähdetään palauttaa pyörät taikavuokraamoon. Ja
sitten alkaakin kotimatka. Moi. Ei, täytyy tänään katsoa, mutta siellä on niin pehmeitä, että mä ajattelin, että menee kaikki vaan pilalle, jos me mennään sinne. Siinä oli mahdollisesti sellainen tommonen, mikä vähän kantaa siinä kesken polkuun, muuten uppoo aina heti. Pyörät luovutettu, auto pakattu. Imatra kiittää ja kuittaa jälleen kerran. Oli ihan supermukavaa. Tänne tulee taas ihan varmasti uudestaan. Tämä oli meillä nyt toka reissu ja paljon jäi vielä juttuja, mitä haluaa tehdä. Ja harmillisesti ei päästy nyt nauttimaan poluista, talvipoluista fillarilla niin kuin oltiin ajateltu. Ja nyt pitää tulla vielä uudestaan. Kyllä ne pitää kokea. No mut hei, nähdään taas ensi kerralla. Moi!